vastaan numerolla 16. Yhdysvaltain parin vetää todella hyvin. Nousette myös sieltä ihan omi aloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten nopeasti seilaa tuo. Tämä on kuule tämmönen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole meille kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa meni vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Storey. Sama imu vaan. Nyt katsotaan, nyt tulee kova aika. Siinä on kyllä jälki päällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Mitä dramatiikkaa, varma kärkiaika.